Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Big up the crew in the area. Still love you like that. No, no, we don't die. Yes, we multiply. Anyone press will hear the fat lady sing. Act like you know Rico. I know what Bo don't know. Touch them up and go. Oh, cha-cha-ching, ching. Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Excuse me, Mr. Officer. Still love you like that. Tonight is the night. Funky music is the night. Oh, do you want a funky music? Everybody funky music. Tonight is the night. Funky music is the night. Oh, do you want a funky music? Everybody funky music. Mä voin näyttää tosta helpon. Mulla oli 15 ekselenttiä. Se laskee sitä tulosta koko alaspäin. Heillä on tässä tämä Christopher, joka on tullut myymään tanssimaton. Tässä on tää kobaltti. Osta multa kobaltti, se on paras. Älä osta Impacti, osta kobaltti. Oho, mikä perseenreikä. Kai ton voi muuten tästä nauhalta poistaa vielä. Hei, osta nyt kobaltti. Ihan selvästi paras. Laittaa heti pakettiin tästä paikan päältä. Saat Riolinkerin kaupan päälle vaan 30. Hei, kaveri, ajattele etujas. Hei. Sun syke voi olla 196, kun sä näet mut, tai siis kobaltti. Jack is cool. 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 Oi vittu, mua masentaa. Joo, heistä on. Huomenna olisi ehkä lanit Seinäjoella ja Pohjois-Haagassa ja varmaan oltais menossa 15 äijän kanssa tonne
Lappiin ja menee huonosti hallituksessa ja ketään ei oikeasti kiinnosta. Ja... Moi! Joo, on. Siis tapahtuma vastaava, joo. Niin mistä olitte? Jaa, Lanitalta, joo, terve! Siis mikä se oli teidän tapahtuma? Mä oon kuullut tästä jo aiemmin, joo. Montako oli tulossa? Kyllä me voidaan varmaan niinku tohon päivämäärään mennessä, kun ylihuomenna, jos se on, niin kuitenkin pystytään ajaa Helsingistä sinne. Joo, me voidaan tuo 5 kobalttia, mä oon 2 impactia lähtee kanssa tuo. Joo, että mainscreenillä käytä sitten. Joo, loppu joo. Jyväskylästä varmaan niin kuin ainakin 4 ihmistä lähtisi mukaan. Ja Tampereella kanssa on tuollaisia henkilöitä. Helsingistä mä voisin saman tien nostaa paris mukaan. Että mä varmaan koulutan niitä vähän siellä tapahtumassa. Joo, Lanitalta, joo, terve! Mikä se oli teidän tapahtuma? Mä oon kuullut tästä jo. Montako oli tulossa? Kyllä voidaan varmaan niin tuohon päivämäärään mennä kuin ylihuomenna, jos se on tulossa ja Helsingistä. Joo, mä voidaan tulla 5 kobalttia, mä oon 2 impactia lähtee kanssa. Joo, mainstreamilla käytä sitten. Joo. Vittumaiset taas täällä. Kermat verkkareissa ja piimää pohkeissa. Kyllä.